tervetuloa. Se on jakso numero 3. Kolmatta viikkoa käydään läpi viikon uutisia imitaattorin silmin ja Franssin hyvällä myötävaikutuksella. Joo, jälleen kerran vahvasti meidän mielestä viikon kiinnostavimmat. Nyt on ollut aika hyvä sillä tavalla uutisviikko, että on ollut ainakin isoja uutisia. Joo, veikkaa, että aika monille katsojille myös tuttuja, mutta kerrataan silti ja ehkä niistä saadaan jotain uuttakin tänään irti. Saattaa olla. Kehtaisin väittää näin. Lähdetään liikkeelle. Meidän valitsemamme uutinen numero 10 on tämä ulosmarssi Helsinki-Vantaan lentokentällä. Kyllä, tiistaina ulosmarssi maahuolintapalvelun työntekijöiden tällainen spontaani ulosmarssi. Ja meidän tietojen mukaan paikalla oli yksi työntekijöistä, meille hyvinkin tuttu. Joo, mä olin myös tuon mitossa synkkäyksessä. Andy McCoy, ootko sä töissä siis Helsinki-Vantaalla? Joo, mä oon Helsinki-Vantaalla duunissa. Et sit pääsee äkkiä flygarille, jos tarvii lähteä jonnekin, niin mä oon siellä valmiina ja nyt mä oon siellä roudannut niitä kaikki pakaseen. Okei, mitä sä olit mieltä tästä, että tuli tää kehotus, että nyt lähdetään joku ulos marssiin. No mä sanon kyllä, että siis musta on nastoa kantaa noita matkaloukkuja ja välillä vähän tuoksutella, jos niissä olisi jotain kamaa. Mä toimin siellä myös tämmöisenä huumikoirana, mutta siis oikeasti työjohtaja tosiaan sanoi, että nyt pitää lähteä ulos marssiin. Niin se on niinku viikatikki. Mä sanoin sille työjohtajalle, että mä oon helvetti kitaristi, enkä mikään astronautti. Et mä en lähde niinku oikeasti, jos se on vuosi jossain sukkulassa, jos lähtee marssiin. Mutta siitä mä oon iloinen, että aikanaan keikkamyyjä sanoi mulle, että Andy, sulla on keikka kerran kuussa. Niin sinne mä voin lähteä, kun on sen verran paljon lähempänä, mutta marssiin mä en lähde. Mä lähdin sitten vaan niin sanotusti marssiin jaloillani ulos sieltä ja haistatin kaikille. Mä sanoin, this is not the kind of rock and roll, we gotta do it, gotta do it, there's so many snakes in the mud. You know, because there are so great people going around the circle with this planet Earth. Kiitos Andy McCoy. kiitos. Hyvä. Joo, Andy lähtee nyt marssiin vai mihin sitten ikinä lähteekään? Tripille kuitenkin sitten, joo. Mennään uutiseen numero 9. Lapissa satoi lunta tiistaina. Ilmatieteen laitoksen mukaan Kittilän Kenttärovan havaintoasemalle tuli kyseisen illan aikana jopa 7 senttiä lunta. Ensilumeksi sitä varmaan voi kutsua. Helvetti, siis sanot sä, että Kittilässä on 7 senttiä valkoista lunta maassa. Aha, Andy jäi studioon. Joo, kyllä mä sanoin. Mä voin sanoa, että muuten mä diggaan lumesta todella paljon, mutta mulla on sellainen ihopigmentti, että se ei rusketu räntäsateessa. Voi harmi. Joo. Haluutko sä mut nyt ulos täältä? No joo, ihan jos sä haluut vaan, niin meillä olisi tässä ehkä seuraava vieras jo tulossa. Mennään seuraavaan. Joo, kiitos Andy McCoy. Rock and roll, kiitos jengissä. Voi Andy. Andy, joo, mutta se on pääsi, että Andyllä on hommia. On. Ja niin kuin hyviä, oikeita töitä myös välillä. Mm. Joo. Mennäänkö uutiseen numero 8? 8 on siis mikä? Tappara. Puhutaan vähän Tapparasta. Niin, meillähän tuli toiveita tuonne meidän ensimmäisen jakson kommenttikenttään tuli toiveita. Olisipa hienoa, jos juti pääsi sääneen. Joo, Tapparalla on mennyt hyvin. On mennyt hyvin ja varmaan siitä syystä Timo Tanhuanpää toivoi nyt sitten kaimansa Timo Jutilaa. Tapparalla on mennyt hyvin. Niin kuin me tuossa ennen lähetystä vähän muisteltiin, että jokaisen pelin voittanut tässä alkukaudella ja 4 maalia tehnyt jokaisessa, eikö vaan? Niin, otetaan. Timo Jutilainen pistää kuvitteen nuuska huuleen rykästään kerran, jolla on hengestyöitä, niin niin, Timo Jutila, mitä mieltä Tapparan? Mä saan mennä eteenpäin. Mä mennään sieltä toimintaan. Mä Jesse Kumpila on ehkä hyvä tunne. Alli Lotto on hyvä tunne on meidän työtä, niin mä saan siellä ajanalla Nokia-ajanalla, niin kuin sä tiedät, se on siellä päivä. Mennä eteenpäin. Meillä on takaveri pelaa tosi hyvin kiekkoa. Tappara on ollut hienoja kavereita. Siellä voi sanoa, että siellä on Timo Susi ja siellä on Timo Jutila ja Hannu Kamppuri on maalissa. Tai ainakin oli 80-luvulla. Uskon, että edelleen samat kaverit. Voin sanoa, että mulla on pelattu todella hyvä kiekko. Mä oon hyvä kiekko. Tehty 4 maalia. Voitettu 4-0, 4-3. Hifkiä sekä 4-0 taas, kun pelät tietyn. Mä oon laittu pelin kanssa ja mulla on tykypiä mennä eteenpäin. Mennään eteenpäin, mä oon luoja eteenpäin.
Oishan me loistava joukkue. Loistava joukkue. Siellä meillä on Timo Susi ja Hannu Kamppuri maalissa. Ja niin, mennään eteenpäin. Ja Viestön klubilla pidetään hauskaa. Ja mä sanon näin mennä pyörällä. Ja muistakaa se, että jos Helsingissä raitiovaunu on ratikka, niin Tampereella on tietenkin raitiovaunu on jutikka. Mennään eteenpäin. Eteenpäin. Mennään eteenpäin. Kiitos Juti. Kiitos. Jälleen kerran viiltävää kiekkoanalyysiä ja kymppiluokka tarjoilee. Ja ihan uskomaton. Aivan loistavaa. Hei, Dingo-elokuvaan mennään kyllä seuraavaksi. Mennään, joo. Näyttelijät julkistettiin tällä viikolla. Ketä siellä muuten on mukana? No siellä nyt Nipa Noimaniahan näyttelee Saku Taittonen. Okei. Okay. Uusi Heitukaan Saku Tuominen. No ei, vaikka voi olla, että Saku on hakenut kyseistä roolia, mutta ihme kyllä, miksei tullut valituksi. Ne. Mutta Saku kun Saku tee hänkin. Se on Koivu. Niin, Saku Saliin. Mutta kymppiluokan tietojen mukaan tämä Saku ei ollut ensimmäinen vaihtoehto, aha, vaan tätä kyseistä roolia haki myös monet muut niin näyttelijät. Ja ensimmäisenä tämä lista nyt, me voidaan vuotaa se tässä teille katsojille, jos ette välitä tätä eteenpäin, niin ensimmäisenä tällä listalla on, kuulkaa, Aku Sipola. Eli ei Saku, vaan Aku. Aku Sipola, kyllä. Miten Aku sulla, miten meni koekuvaukset? Dressmanista, 3-2 hinnalla. Aku siis toihan on mainos, Harri. Ah, joo, oota vähän. Vaimo, tuokko tänne olohuoneen sohvalle 3 voileipää ja ihan pari keppanaita. Vaimo, kipi. No siis, jos sä Spedeen rooliin haet, niin toi on sitten taas Turhapuro. Aha. Mutta tää toimi siis Spede-leffasta aamuun. Just, joo. Ehkä mä ajattelin. Ymmärrettävästi ei ehkä Aku Sipolaa Spedeksi. Joo, ei, mutta ain Noimanin rooli. Ai niin, joo. Oho, hetki. Ai niin, Spede-leffaa, joo. Au! Nyt. Au! Ai niin, joo, noin. Toimi siinä Spede. Niin, me Aku sinne takaisin, joo. Joo, noin, niin mennäänkö eteenpäin? Mennään. Toi oli hämmentävää. Mutta kiljerys oli aika noima nimenomaan. Oli. Au! Sitähän ne sattuu. Au! Se kiljerys. Lyöks se jalkansa niin kuin monitoriin? Se voi olla, joo. Että siinä menee jokin tämmöiseen. Se se on. Sitten hei, Christopher Strandberg. Oi! Sä olit myös ehdolla. Oi, the day you sant. Siis mä olen niin etuoikeutettu. Siis, siis mulla on niin monta telkkariohjelmaa ja mä pääsin myös siis koekuvauksiin tähän Dingo-elokuvaan. Mut ei, mä olen niin etuoikeutettu. Ei valittu. Ei. Aha, no voi harmi. Olisi se ollut kiinnostavaa, Noiman. No, mutta kukas näyttelijä sitten seuraavaksi tulee? Nyt jännittää. Minäkin olin ehdolla Noimanin rooliin, mutta en päässyt, kun piti mennä pitämään huoli Kallesta ja Samposta. Anteeksi, nyt mä en tunnistanut, että kenestä tämä imitaatio oli. Minä olen Esko Komero. Salkkareista tuttu Esko Komero. Siis kuka on Ismo. Ismo. Esko Komero. Esko Komero. Kuka on Esko Komero? Esko Komero on vähän niin kuin Esko Komero, mutta ei sinne päin. Nonni, nyt on niinku. Eiköhän nyt tää ollaan laarin pohjalla. Eiköhän tää nyt on laarin pohjalla. Tässä molemmat ollaan aivan sekaisin. Mennään seuraavaan. Tää Dingo-elokuva oli meille nyt liikaa. Tää oli ihan liikaa, mutta Dingos tehdään kuitenkin elokuva, ja sehän on hyvä asia. Se on hyvä asia. Presidenttipeli on alkanut, ja joo, ensimmäinen presidenttitentti käytiin tämmöisessä. Se oli musta, Kouvolassa oli tämmöinen joku foorumi. Joo, turvallisuusfoorumi, mikä joo, se on? Joo, turvallisuuskonferenssi ja tämmöinen alan foorumi. Ja siellä oli paikalla tietenkin Alex Stubb, oli joo, Pekka Haavisto. 3 pointtia. Ja tietenkin myös Mika Aaltola, joka on myös nyt paikalla täällä kymppiluokan studiossa. Niin olen. Äänestä kuullaan. Mika Aaltola, kannattajakortteja kerätään nyt kovasti ja kymppiluokan toimituksen mukaan kortteja ei kuitenkaan ole vielä kasassa teillä riittävästi, niin miten kommentoitte tätä huhua? Voin sanoa, että tässä on jouduttu ottamaan kovemmat keinot käyttöön. Ja tänään olenkin saanut jo useita kortteja kasaan. Aha. Itse asiassa minulla on tuolla takin taskussa kirjastokortti, morguskortti, kelakortti, plussakortti.
ajokortti, sukelluskortti ja niin edelleen, joten kortteja on aika nopeasti aikasaassa se 20 000. Joo, Mika, mun täytyy valitettavasti sanoa, että noista korteista ei kyllä taida olla apua. No entä joulukortti? Ei. Pelikortti? Ei ole mikään tostakaan apua, mutta mulla on itse asiassa sulle yksi kortti. Onko? Oh, punainen kortti. Kiitos. Minä lähden vaihtoon. Joo, kiitos. Ja suihkuun. Kiitos Mika Aaltola. Joo, kiitos. Kiitos Mika. Hämmentävää. Mutta toivotaan, että Mika löytää Mika vielä muitakin kortteja. Olihan siinä ainakin jo 6. Kyllä hänelle niinku jonkinnäköinen jokerikortti on taskussa, jonka hän vetäisi vielä. Joulukuussa sitten. Sinnehän on vielä aikaa. Mutta jatketaan politiikan maailmassa. Ehkä voi sanoa, että tämmöinen vakipuheenaihe kymppiluokassa on tietenkin Sanna Marin. Kyllä, Sanna on ollut paljon otsikoissa ja nyt sitten uusi työpaikka. On vienyt tietenkin aikaa ja keskittymistä ja on tullut heti ulkomaanreissua niin Britanniaan kuin Kanadassakin taidettiin käydä. Ja sitten on jäänyt vähän nämä kotimaan hommat hoitamatta. No tietysti tämä nyt oli selkeä tämä eduskunta, kansanedustajan homma, että siitä luovuttiin. Mutta sitten on muitakin tehtäviä, eli vielä tuolla Tampereen paikallispolitiikassa ollaan mukana. Joo, ollaan mukana aina ainakin noin niin kuin nimellisesti. Niin. Ehkä yksi iso otsikko tällä viikolla oli tämä, että Sanna jättäytyy Tampereen kaupunginvaltuuston kokouksesta pois ja vielä ennalta ilmoittamatta. Maanantaina. Ja nyt tietenkin kiinnostaa, että missä Sanna oikein oli. Mm-hmm. Ja kymppiluokan toimitus on nyt saanut selville, että aiheesta tietää jotain meidän vakkaridemarimme Tarja Halonen. Tervetuloa Tarja. Ja kiitos, tämä on aivan ihanaa ojelta täällä Fransu. Ihanaa, se on sun viivapaita. Se on ruske. Tarja, missä Sanna Marin oli? No tietysti mun täytyy kysyä, että eihän tässä huoneessa muuta kuin me kaksi. Ei missään. Ei, tämä ei ole muuta kuin kaksi. Mä voin kertoa, että me oltiin Sannan kanssa Behmin levyjulkkareissa. Behmin levyjulkkareissa? Joo, siellä kuunneltiin koko levy. Eikä. Mitä siellä tapahtui? Ja se meni tietenkin myöhään. Voisi sanoa, että jopa seuraavaan aamuun. Joo, kyllä. Että silloin mentiin aamurunssille koko porukka ja pakko ottaa tämä pieni. Aika kiva hassuttelu siinä sitten Ritan kanssa. No. Tiedätkö muuten, Frans, että miten Rita syö aamiaisen jälkeen? No? B-miäisen. Tämä ei meidän demarit, kun me naurettiin siellä kippurassa lattia. Se on, ne on tämmöisiä meidän demareiden omia hauskoja läppiä. Joo, ja Rita näki punaista sitten. Näin. Ritakin. Niin, no niin. Kiitos Tarja Halonen. Kiitos oikein. Joo. Tämä on ihana. Sun kanssa on niin kiva olla. Joo, samoin. Kahdesta. Joo. Ja sitten Hakaniemi. Uuden hallituksen budjetti on sitten meillä nelosaiheena, joo, koska sehän on tosiaan puhuttanut nyt, on tullut paljon otsikoita. Siellä on ollut yliopistolla valtausta, Kallion lukio vallattiin ja on mielenostosta ollut ja kaikki on sieltä. Pitäisi tunkea sinne yhteen ei-houliin niin sanotusti koko homma. Niin. Mutta ihan ymmärrettävästi kyllähän tässä tietenkin tämä vähän niin kuin, tämä on niin kuin jännä, jotain tarvitsisi tehdä ja sitten tavallaan kun lähdetään, niin mistä karsitaan ja paljon karsitaan ja mihin panostetaan ja muuta, niin. Ei ole helppo olla tietysti tuolla tästä asioista päättämässä, mutta sehän ei estä meitä sitten taas toisaalta käsittelemättä tätä aihetta. Joo, ei ole helppoa, ja jos tässä nyt vielä lyhyesti niin kuin muutamat luvut, että loppusumma on tällä hetkellä 87,9 miljardia euroa. Mm. Ja velkaa 11,5 miljardia, ja aika isoista summista puhutaan. Niin. Ja nyt mä sanoisin, että otetaan aihetta kommentoimaan Jallis Harkimo. Kiva olla täällä niin studioissa sun kanssa. Ja voin sanoa, että jos joku miettii, miksi mun hengitys on näin katkona, niin se johtuu siitä, että mä pari vuotta sitten sukellusreissuun jalasin regulaattori. Just, joo. Niin. Mitä sä olet mieltä tästä esitetystä budjetista? Siis mun mielestä siis sitä, että tässä on aika paljon niin juttuja vielä, mistä säästää. Aha, no mistä me voitaisiin sitten vielä säästää? No esimerkiksi eduskunnan niin kuin sähkölasku. Et mun mielestä se on ihan helkkari iso. Se on varmaan monta miljardia, mitä me säästäisiin, kun pistettäisiin vaan kuule sähkö kokonaan vaan niin kuin pimeäksi. Aha, näinköhän, siis monta miljardia. No on oikeasti. Ajattelen nyt tämmöinen asia. Me päätetään siellä miljardeista. Joo. Ja Suomen Pankki painaa niin paljon rahaa kuin me halutaan. Silloin kun me halutaan rahaa, niin sitä ei muuta kuin painaa lisää. Ja me ehdotan sitä, että sammutetaan eduskunnasta kaikki valot. Koska siis me voidaan ihan hyvin työskennellä siellä pimeässä. Mä oon muutenkin tottunut tekemään mun bisneksestä aika hämärissä olosuhteissa. Sit toinen asia, tietysti, missä voidaan säästää, on eduskunnan suihkukäynnit. Just niin, eli lyhyempiä suihkuja. Ei kuin yhteisiä suihkuja.
että miehet menee keskenään ja naiset voi tulla mun kanssa. Se on aika hyvä diili. Tämä on mun diili, että sä tiedätte. Tälleen me säästetään. Kommentoikaa tuohon alle, että kuulostaako hyvältä diililtä. Mua ei oikeasti kiinnostaa. Kiitos Jallis. Kiitti. Täytyy arvostaa totta kai niinku konkreettisia ehdotuksia. Niin. Et niinku ei ole jääty tuleen makaamaan niin sanotusti Sipoossa. Hei, urheilussa tapahtui isoja. Olemme siis kärki kolmen ison aiheen äärellä. Nimittäin Suomi pääsi Davis Cupissa 8 parhaan joukkoon, puolivälieriin. Tulee pelaamaan Kanadaa vastaan sitten tuossa marraskuussa Malagassa. Joo. Aika huippu. Ai ihan mieletöntä venymistä meidän tennispojilta. Kyllä, voi sanoa, että niinku pääuutisia urheilun saralla tällä viikolla. Ja senpä takia me miettii, että kuka olisi paras henkilö kommentoimaan nyt tätä. Kuka sun mielestä? Sait valita ihan kenet tahansa. Niin, mä sain valita ihan kenet tahansa. Ja mä todella valitsin mun mielestä niin kuin parhaan asiantuntijan. Valitsin Arnold Schwarzeneggerin. Yeah, my name is Arnold Schwarzenegger and I love ponies. Okay, that's good to know. But talking about tennis, how is Finland going to beat Canada in Davis Cup? You need to play hard. You need to play hard. Oh, France, get down. Oh, get down again. Oh, there's a chopper. There's a chopper by what we need. We need boots, clothes and motorcycle. France, get down. Get down again. Thank you, Arnold. Yeah, thank you and remember, I'll be back. Just toivottavasti et. Miksi mä valitsin Arnold Schwarzeneggerin kommentoimaan tennistä, nyt mä mietityttää. Mutta olihan toi hieno vierailu. Harvoin. Mä väitän, että onks vielä yksikään niinku tämmönen asia, jolla mä koskaan saanut vieraaksi Arnoldia. Me ollaan, niin. Kiitos, Arnold. Thank you and I'll be back. Next time I'll be back. Oliks toi uhkaus? Vai? No joo. Mennään eteenpäin, koska meillä on enää kaksi uutista. Top kakkonen. Joo. Suomihan sai keskiviikkona arvovieraita. Kyllä, se oli täälläkin muun muassa nyt sitten ihan uutisena. Kyllä, länsinaapurista Victoria ja Daniel saapuivat vierailulle. Ja siellä oli ohjelmassa sitten muun muassa vierailua Hanasaaressa, Fazerin tehtaalla. Mutta kymppiluokan saamien tietojen mukaan he pääsivät, Victoria pääsi ihastelemaan myös Suomen oikeasti kovinta nähtävyyttä, nimittäin Tuurin kyläkauppaa. Tervetuloa Vesa Keskinen. Minä olen hyvin iloinen siitä, että sain isännöitä kyläkaupalla prinsessa. Ja minä halusin esitellä hänelle paikan, jossa on Suomen suurin kyläkauppa, Suomen suurin hevosenkenkä sekä Suomen suurimmat silmäpussit. Ja voin kertoa, että prinsessa kun näki tämän kaiken, niin hän totesi, että nyt kävi Victoria. Nyt oli kyllä semmoinen juttu, että me mennään. Haluan sinulle vielä, Frans, sanoa, että minä nautin siitä, että joka aamu saan nauttia brasilialaista kahvia. Joo, kiitos. Kiitos, Vesa Keskinen. Meillä on myöskin Suomen pisin putki. Joo, niin. Ihan rehellinen ryyppiputki. Kiitos, Vesa Keskinen. Hei, top 1 uutisen tämän jälkeen. Vesa Keskistä meidän viikon ykkösuutiseen, ja sehän oli se, että johtajat oli koolla YK:ssa New Yorkissa. Siitä on tullut paljon uutisia. Siellä on, Niinistökin on päässyt puhumaan, pitämään puheita. Ja Joo, kyllä. YK on yleiskokous siis kyseessä, ja tasavallan presidentti Sauli Niinistö. Hetkinen Sauli, mitä sä täällä teet? Niin, tulin tänne itse asiassa jo takaisin YK:sta. Mutta oli aika jännä tilanne tuossa lähtiessäni tälle retkelle. Mitä kävi? No, tilanne oli se, että minun adjutantteni sanoi minulle, että sinä lähdet, Sauli, ensi viikolla YK-kokoukseen isoon omenaan. Joten minä parkkeerasin sinne City Marketin ja Alkon väliin. Hetkinen, siis onko New Yorkissa Alko? Ei vaan siis, nyt New York, minä puhun Espoosta. Espoossa on iso omena.
Ja minä menin siis tuonne Espoon isoon omenaan, kunnes sitten adjutantti soitti parin tunnin kuluttua, kun minä harmittelin, että ketään ei näy täällä. Ja hän kertoi, että hän tarkoittikin isolla omenalla New Yorkia. Mutta kirkesimme koneeseen ja nyt olenkin sitten takaisin. No niin, tervetuloa takaisin. Kiitos. Joo. Jep, jep. Kiitos Sauli Niinistö. Olipa mukava, kun tulit ja onneksi pääsit sieltä Espoosta pois. Mutta joo, ne menee helposti sekaisin iso omena, Espoo, New York, ne on lähellä toisiaan. Kyllä, se on juuri näin. Kiitos Sauli. Kansalaiset meetwurstit, muistakaa, että se mikä erottaa Espoon ison omenan ja New Yorkin ison omenan ovat keltaiset taksit. Sitä en tosin tiedä, miksi ne ovat keltaiset New Yorkissa. Ehkä palaamme siihen ensi viikolla. Jep, jep. Jos jollain on vastaus, niin saa kommentoida tuohon alle. Kiitos. Tässä oikein paljon. Siinä oli taas kuule 10 otsikkoa käyty läpi. 10 otsikkoa tältä viikolta ja aika upea. Upea oli tämä uutisviikko. Joo. Nyt on monenlaista isoa uutista ja ensi niin viikolla sitten. Niin kuin kymppiluokalla tapana, niin luultavasti me kaikki opimme jotain uutta. Tähän on hyvä päättäjä. Todetaan nyt tässä samalla, että niin tällä viikolla Jarkko Tommisen maailma MTV3:lla niin pyöräyttää sitten esille, jaetaan Mieron Jussille morsianta. Eli Maan Jussille morsian ja Vappu Pimiä lähtee Mieron kanssa sitten etsimään ja saas nähdä, miten Mieron Jussille käy. Saapa nähdä ja jotain hahmoja, tai itse asiassa aika monia hahmoja nähtävissä myös sitten ihan livenä tuolla Linnanmäen Piikokteatterissa, eikö vaan? Se pitää paikkansa. Vielä Linnanmäen Piikokteatterissa tämä ja ensi viikko ja sitten lähdetäänkin. Pidetään vähän taukoa muutama viikko. On syyslomia pitkin poikin Suomea ja sitten sen jälkeen lähdetään kiertueelle. Joten tällaisia uutisia nyt sitten myöskin näistä telkkaripuolen ja sitten live-show-puolen tapahtumista. Joo. Sellaista kaikkea luvassa. Ja totta kai ensi viikolla torstaina sitten jälleen vuorossa on kymppiluokka. Ja me lähdetään nyt kiertoille myös ulos täältä studiosta. Nähdään ensi viikolla. Moi moi. Onko tämä se ulosmarssi? On. Tämä on se. Hyvä. Se on morjens.